Viihdefoorumin ravintokuru neuvoo, että mun täytyy syödä rasvaa laihtuakseni. Kai tässä nyt sitä sitten on. Viljapossun lapa oli löytyksessä tarjouksessa 299 kiloa ja tässä on 17,90 eli kilo 800. Paprikaa, sipulia, tomaattia ja hiukan merisuolaa. Tämä olisi oikeastaan pitänyt suolata yön yli vedessä, mutta kolme tuntia myöhemmin uunissa lämpöä 150 astetta. Aika jööti se on, mutta ei siinä mitään syömistä ole. Kai. Antaa jäähtyä ja rupeen sitten anoreksia aimoissa vallassa, vai onko se bulimia sitten, niin syömään. Toisteen kyllä viljapossun lapaa ostaa, eihän siinä mitään syömistä ole. Lihaa saa etsimällä etsiä tuolta luitten seasta ja kauhea läskikerros siitä meni roskiin, mutta toi liemi on tautiseen hyvää. Yeah. Loppujen lopulta luulun ympärillähän oli lihaa. Tulin ihan kylläiseksi. Nyt sitten vaan pahoittelut sialle, joka tapettiin minun tähteni, mutta kiitos taivaalliselle ruoasta. Aamen.